mitä tää nyt tää C, F ja G. Mä oon nyt kuukauden tehnyt yhtä videota, yhden kuukauden. Ja mulla on vielä semmonen parin päivän jopi tässä eessä, niin sit on homma valmis. Mutta toivottavasti tässä kuitenkin on mahdollista, että on jäänyt jotain huomaamatta, mutta tää on tarkkaa hommaa. Nimittäin teen semmoista, mä oon tutkinut tässä sammakoiden elämää 10 vuoden ajan. Ja siis sammakko 1 on aina ollut lähellä mun sydäntä. Ja mä oon sitä sammakko 1:stä aina pitänyt hyvänä. Ja nyt sitten kävi sammakko 1:lle huonosti ja tossa jokunen vuosi sitten. Ja mä nyt sitten oon pohtinut, että mitähän mä oikein niin kun tekisin. Mä raavin päätäni pitkän aikaa ja mietiskelin ja näin poispäin. Niin mä päätin, että mä teen sellaisen tilaston. Ja mä tein sellaisen ohjelman. Mä oon koodannut nyt tässä 2 kuukautta. Ja mä oon koodannut nyt sellaista sammakko 1 muistojuttua. Miksi näin ja miten matkan varrella, mitä tapahtui ja miten olemme päätyneet tähän nyt nykyiseen tilanteeseen ja sammakko 1 muistoissamme. Niin kuukausi 1,5 tässä on nyt mennyt tämän sammakon parissa ja 10 vuotta tosiaan on seurannut sitä sammakon matkaa. Ja tästä tulee nyt mielenkiintoiseksi sitten, että mä haluaisin tietää, että mä oon ihan oikeesti nähnyt vaivaa ja tehnyt ja tälleen. Että miten se sammakko nyt otetaan sitten vastaan. Että jos se sammakko otetaan vastaan iloilla ja näin, niin ehkä me kehitämme sellaisen superohjelman sitten jossain kohtaa, että saamme enemmän näitä sammakoita. Mut kuulkaas, oon mä tänään tehnyt jotain muutakin kuin sammakoita. Toivottavasti tähän löytyy loppunuotit, toi kuulosti vitun kivalta.